Arestat hotellia, kaikki te siellä ja me shutetaan se down kokonaan. Mulla soittaa joku toinen tyyppi ja mulla pitää nyt lopettaa tätä. Mitä? Onko sulla sama probleema kuin se toisella? Hei. No, katos, sun puhelin. Se otti se pois. On siellä joku toinen juttu tehdä. Okei, mut mitä se poliisi sanoo? Se sanoo, hei, onko sulla sama probleema kuin kaikilla muilla, jotka on jonottanut? Niin, onko sä wastannut vaan sun rahaa, joka oli 100 miljoonaa? No se menee arrestaa se guardi. Miten pitää mennä arrestaa se guardi? Onks ne arrestaa niitä? Okei, hyvä.